Elikkä, tervepä terve, minä olen Koodersin Miikka, ja tällä kertaa me mietitään, että mitä vattua on ohjelmointi. Kaikessa helppoudessa ohjelmointi on vaan sitä, että annetaan tietokoneelle tai muulle koneelle käskyjä, ja sitten koneet toteuttavat nämä mainitut käskyt. Vähän samaan tapaan kuin on suomea, englantia ja ruotsia, niin tietokoneellakin on ohjelmointiin eri kieliä, eli erilaiset tietokoneohjelmat ymmärtävät eri kieliä. Näistä on sitten tärkeää osata valita tiettyihin käyttötarkoituksiin se paras vaihtoehto, eli kaikki ohjelmointikielet eivät sovellu kaikkiin käyttötarkoituksiin. Jos olet kiinnostunut oppimaan ohjelmointia, sinun kannattaa ensin itsellesi yrittää miettiä, että minkälaisia asioita haluat ohjelmointia. Jos haluat ohjelmoida robotteja, jos haluat ohjelmoida verkkosivuja, jos haluat tehdä vaan netissä asioita, jos haluat ohjelmoida jonkun asian. Mieti ensin, minkälaisia juttuja sä haluat koodata, sitten vasta lähde miettimään, että mitä kieltä käyttäisit. Koska nämä kaksi on hyvin tärkeitä, että ne ovat tarkoituksenmukaisia. Me meidän podcastissa juteltiin Simosen Riikan kanssa tuolta Lumo2-hankkeesta vähän tähän ohjelmointiin liittyen. Eli mukana oli ihminen, joka ei itse ole ohjelmoinut, mutta oli sitä kiinnostunut. Hän esitti meille Koodersipäälle sitten hyvin kiperiäkin kysymyksiä. Ja mietittiin siinä sitten, että mitä se on se ohjelmointi ja miten sitä voi oppia paremmin. Pysykää digitaalisia. Kooders Miikka.